Moi, Sope RTTP, tää on vaan ProtonTP. Tää video aiheena tulee olemaan toinen kanava. Tää video tulee aika lailla liittymään semmoiseen ajatukseen, mikä mulla on ollut oikeastaan muutaman kuukauden päässä. Mä en tiedä oikein vieläkään, että lähdenkö mä toteuttamaan sitä, mutta voi olla erittäin mahdollista, että se tulee tapahtumaan ihan lähiaikoina. Mä oon miettinyt sitten jonkun aikaa sitä, että mä tekisin toisen kanavan vaan Guitar Heroa liittyen. Se kanava oli semmonen niin sanottu throwout-kanava, eli toisin ottuna mä en niinku periaatteessa välittäis vittuakaan, vaikka mulle tulisi copyright claimit, se kanava vaikka suljettais kolmannen osapuolen musiikin takia. Ja mä oon miettinyt tätä sen takia justi, että mä en halua, että tää mun pääkanava periaatteessa joutuu yhdenkään iskun kohteeksi, niinku justiin copyright claimia ja näiden muiden juttujen takia, vaan että mulla olisi tämmönen toinen kanava, minne mä voisin uppailla Guitar Heroa videoita menemään ja käyttää sitä niinku ihan niiden kappaletta ja sitä omaa musiikkiin näissä videossa. Vaikka mä saisin strikeja, niin mä en vaan välittäisi niistä yhtään, mä vaan jatkaisin niin kauan, kunnes se kanava suljetaan, mutta se ei kuitenkaan haittaa sen takia, koska mun pääkanava olisi kuitenkin turvassa siinä vaiheessa. Mä oon mielestä vähän ärsyttävää, että YouTubessa pitää kikkailla vielä tänäänkin päivänä nykyään tällä, ja mua vituttaa jonkun takia sekin ajatus siinä, että kun Guitar Hero aikanaan kun julkaistiin, niin kukaan ei voinut arvata sitä silloin oikeastaan aikana, että sä et saisi käyttää sitä musiikkia, mistä sä oot periaatteessa maksanut sitä kautta, kun sä oot ostanut sen peli, niin sitä musiikkia ei saa käyttää kuitenkaan YouTubessa, vaikka se on sen pelin sisäistä musiikkia. Ja yhdessä vaiheessa vielä aikanaan ihmiset pystyy uppailemaan ihan niinku vapaasti oikeastaan niinku Guitar Hero näitä kappaleita YouTubeen, niille ei tullut mitään ongelmia, mutta sitten jossain vaiheessa olisiko ollut joku 2013, kun uudistui ihan kokonaan nämä kaikki copyright-jutut, niin kaikille alkoi tulemaan strikeja niin kuin tyyliin 2 vuoden takaa kaikista kappaleista, missä ne on käyttänyt tätä musiikkia. Ja niin kuin tällaista kolmannen osapuolen musiikkia siis. Ja kaikille alkoi tulemaan tosi paljon ongelmia sitten tämän takia, koska ne strikit tulee vähän niin kuin takautuvasti sulle. Mulle kävi itselleni meina ihan samanlailla yhden musiikkikappaleen suhteen. Mä olin joskus viime vuoden joulukuussa upannut jonkun video, jossa oli niin kuin tällaista musiikkia, joka ei ollut aikanaan liittynyt teostoon mitenkään, ja silloin sen musiikin käytössä ei ollut mitään ongelmaa, koska siitä ei voitu antaa mitään copyright claimia tai mitään vastaavia, koska oli vapaasti käyttävää musiikkia. Ja seuraava asia, mitä tapahtuu noin vuotta myöhemmin, niin tapahtui se, että mulle tuli yhtäkkiä ilmoitus niinku YouTubelta, että mun videossa on niinku kolmannen osapuolen musiikkia, joka ei ollut vielä vuosi sitten ollenkaan niinku tällaista kolmannen osapuolen musiikkia. Mutta nyt sitten ilmeisesti tämän vuoden aikana jotenkin se tyyppi, joka on tehnyt sen kyseisen kappaleen siihen videoon tai oli tehnyt, niin oli liittynyt teostoon ja siihen oli tullut tekijäoikeus kaikki jutut ja kaikki siihen kappaleeseen periaatteessa, sitä ei saa enää käyttää vapaasti. Ja sitten YouTube antaa sulle siitä niinku rangaistuksena takautuvasti sen copyright claim, mikä on siis osittain mun mielestä ihan vitun tyhmää. Se niinku olisi mun mielestä paljon parempi, että se on niinku varsinkin YouTubessa selventäisi kaikkia ongelmia. Että niinku olisi jonkunnäköinen tämmönen niinku botti, joka ymmärtää sen, että okei, tää ihminen käytti tätä musiikkia vielä silloin, kun se oli vapaasti käytettävissä. Ja tää niinku artisti liittyy vasta myöhemmin teostoon, jotenka annettais niitten niinku musiikkia olla, mitkä on käytty ennen kuin se tyyppi laittoi kaupalliseksi sen musiikin. Mä oon puhunut aikaisemminkin tästä samasta asiasta, että sen takia mä en käytä mitään taustamusiikkia mun videossa, koska mua vituttaa tää, että mulla on tullut niinku aika helvetin monta kertaa jo takautuvasti näitä vitun copyright claim -systeemejä. Ja ne on aina yhtä niinku ärsyttäviä niinku lähteä selvittämään sen takia, että YouTube vastaa tosi hitaasti loppupeleissä sun viesteihin ja kaikkea muuta. Niin se niinku vaikeuttaa kaikkea, ja sit niinku loppupeleissä vaan tuntuu, että se taustamusiikki ei ole sen arvosta, niinku että mihin ongelmiin kautta niinku selvityksiin sä voit siitä seuraavana joutua, kun YouTube on edelleen niin hidas ja kaikkea muuta vastaavaa. Että ennalta sanottuja asioiden takia mä oon miettinyt sitä siis tosi paljon, että mä tekisin tällaisen toisen kanavan, minne mä voisin vaan uppailla niinku menemään vaan kolmannen osapuolen musiikkia, ottaa niitä copyright claimia itselleni ihan vitusti ja katsoa vaan, kun se mun kanava suljetaan ennemmin tai myöhemmin. Mut kuitenkaan sillä ei loppupeleissä olisi mitään väliä, koska se kanava on tehty nimenomaan sitä varten, että vielä joku päivä YouTube sammuttaa se mun kanavan näiden copyright claimien takia. Ja voi olla, että mä jo ensi viikon alusta tuun käynnistämään sen kanavan, että mä vaan uppaan sinne lähinnä jotain Guitar Hero-videoita, ja jos mä sitten pelaan jotain pelejä, jotka omistaa ihan vitusti kolmannen osapuolen musiikkia, niin mä voin laittaa nekin kaikki videot oikeastaan vaan sille kanavalle sitten, ja tää pääkanava tulee pysyy ihan tämmöisenä samanlaisena kuin mitä tää tälläkin hetkellä on. Mä infoon teitä kuitenkin vielä myöhemmin sitten, kun se kanava käynnistyy tuossa ensi viikon aikaan, niin mä tuun niinku näyttää mun kanavalla, että se kanava on käytössä, ja te ketkä tykkäätte Guitar Heroista, voitte mennä tilaan sen kanavaan näin poispäin, mutta mä kerron siitä sitten myöhemmin lisää. Muuten tää video alkaa aika lailla olemaan tässä. Mä oon PRTTP, tai ProtonTP, nähdään seuraavassa videossa. Moi!